Hankalaa on tämä kuvaaminen tuon vastavalon kanssa. Tämä ei haittaa täällä mitään. Tuo pitäis kyllä vaihtaa tää valo. Tää on hyvä oikeastaan, että tää on tässä, niin tää vähän kirkastaa. Tää pistorasi ja tämä systeemi on tässä vähän irti, niin kuin näkyy. Mutta se kyllä korjaantuu sitä sitten, kun vaihdetaan koko lamppu. Ei sitä tuommoista vitti ruveta paremmin ehjäämään. No niin. Laitetaanpas kauppakassia tulemaan eetteriin, kun sitä ei vähän aikaa tehty, niin kävin tuossa Litukassa ja olihan siellä taas aika lailla oli tuota väkeä liikenteessä. Ei nyt voi sanoa, että oli niinku ammuttu, mutta kuitenkin. Ja osa ihmisistä ei osaa pitää turvavälejä. Se on vaikea ymmärtää sitä asiaa. Se ei kiinnosta, mutta ei sitä sen enempätä nyt sitten. Joo, tämmönen oli tarjouksessa, soleviittoa. Tässä on, kattokaa tätä Orange Juicea, mikä on tätä täysmehua, tätä näin. Missä on sitä hedelmänlihaa tuolla seassa kaiketi. Ainakin, näin mä ainakin ymmärrän, että tää on sitä. On. Siellä on reilusti sitä. Niin tää oli 7 euroa tää kuuenpäin. Tää taitaa olla jotain pari euroa reilu pullo, niin normaali hinta. Oisko näin, että väärin? Sitten vähän samannäköinen laatikko, niin tää 3 kilon peruna. Tuore kartanolta kajahtaa. Suomalainen yleisperuna. Uusi jääkaappilaatikko. Ei muuta kuin tumppasee kahvasta jääkaappi ja sillä saletti. Ja tässä on tuo kans tuommoinen, että sen saa... Tuosta avataan tästä, niin saa sieltä rouhia sitten kun haluaa. Juu. No tämmöstä tää on. Nyt tuli ostettua se Lidli melkein tyhjäksi. Hyvä, että muille jäi mitään tavaraa sinne. Moralyssistä. Laitetaanko tuonne päälle, niin jäi vähän artikkeleille tilaa. Ei se sinne mahu. Pannaan tonne noin. Eikö se ollut 179 tuolin paketti? Mulla meni aika paljon kyllä rahaa nyt sinne, mutta Ei voi mitään, joskus menee. Näitä otin 2 kappaletta näitä jogurttia, vaniljaa ja suklaa. Pannaan tuonne mehujen viereen. Ne on hyviä. Sitten on näitä eineksiä, on näitä burgeria 2 kappaletta. Nää on muuten hyviä, kun pistää tuohon paistinpannuun oikeeta kunnon voita. Ja siinä paistaa nuo kannet ja pohja ja pihvin rapeaksi niin, ja kananmunaa väliin, niin on tosi hyvä. Jalapeen on koleslopin salaatti. 4.5/5. Urhon juustorilli makkara tai 2 pakettia, jos innostuu viikonlopun aikana, jos on hyvää keliä, niin grilluomuan. Sitten otetaan välillä, ettei rupee närästämään, niin tuota vähän paprikapuolta oli siinä tämmönen 500 gramman pätikkä, tätä suikulavia mallia. Ei tavallista mohlikkaa. Sitten oil, kreikkalaistyylistä jogurttia vanhaan totuttuun tapaan, mutta sitä nyt ei oo 2 pakettia, koska tonnikalat syrjäyttivät tilaa repusta. Mutta niitä piti ottaa 5 kappaletta. Nää oli jossain ihme halvennuksessa vissiin. Eihän nää ollut kuin 129 purkki. Ja tää on parasta tonnikalaa vielä tämä. Ja tuota niin tässä on, tää on painava tää paketti. Verratkaapas vaikka Rainbowta, niin tässä on 185 grammaa. Jos kaapista löytyy jotain muuta merkkiä kuin tätä Nikseä, niin tuota... Että mikä on kotitonnikala, mikä kaapista löytyy, niin nettopaino. Juu, mä voisin melkein väittää, että ei oo 185, ei oo. Sinistä maitoa, sinistä. Mä itse hirveästi maitoa juo, mutta nuo mukulat sitä juo, tulee juotua vettä. Vettä tulee juotua. 3 purkkia oli sitä. Sitten otin yhden makaronipussin, kun ei tuolla kaapissa oo enää, kun tuota... Puolikas pussukka jäljellä. Ja sitten otin lapsukaisille ne huomenna tulleeni kummallekin omat siniset Watserin legendaariset originaalin alkuperäiset siniset. Ei tuu riitaa.
Mä oon tänään 5 tuntia seivonut tätä kämppää. Tuota päätyhuoletta, niin se, kuule siellä oli sängyn ala pölyä niin, että lähtee. Se on semmonen juttu, että... Kun tässä pitää tehdä tuohon yhteen huoneeseen vähän pintaremonttia tuota, niin tulee tuolla vanhemmalle lapsukaiselle maalataan vähän seiniä siellä ja lattialaminaattia ja sen semmoista hommaa. Niin mun pitää tavallaan siirtää nyt sitten niin kun huonekaluja. Ja nyt mulla on sitten tuolla niiden huoneessa sillä, että ne pystyy siellä leikkiin ja askartelle ja nukkumaan. Että tässä tarvitaan kärsivällisiä hermoja. Nämä oli yksi, vähän 2 euroa kappale. 6 kappaletta tämmösiä konepesun kestäviä muovisia mukeja. Ja tämmösiä kivoja, vähän syvempiä, pari senttiä syviä tommosia lautasia. Kestää mikron ja konepesu. 5x5. Näitä on aina vähän liian vähän. Kun pitäis pestä sitten koneella koko ajan. Tai noin muuta. Nesquikki kaakaota. Aamunäkkärin kanssa kuule mukava tuosta kastaa. Sitten oli, tämähän oli tarjouksessa 4 pakettia kympillä, mutta mä en ottanut kuin 1 paketin, kun en mä oikein juo tuota kahvia, kun aamulla keitän, niin olisi se kannattanut tietysti ehkä ottaa, mutta ajattelin pitkässä juoksussa, että tuo 1 paketti mulla kestää semmosen varmaan, no, 2-3 viikkoa, niin siinä ajassa tavallaan se säästö, niin se olisi ollut niin pieni, että en viittinyt ruveta kantamaan sitä. 1 kurkku. Tulevas pitkä kauppakassi. Tää rupeaa jo muistuttaan Tallahassi Shalax-mestarin videoita. Kaurahiutaleita, vaikka niitäkin oli vielä entistä, mutta ei se mitään. Sitä menee, kun keittelee puuroa. Puuro on terveellistä ja sitä kannattaa aamuisin keittää, jos vaan jaksaa ja viittii. Ruusnäkkileipää, paketti. Sitten oli halvennuksella -30, aika pehmeän tuntuisia tämmösiä Vaasan kauraleipiä. Eihän nää sille oululaisille vähän vertoja, mutta nää aika tämmösiä ohuvia. Varmaan ihan ok, 2 pakettia niitä. Sitten tortilla tämmösiä juttuja. Niitä oli tommonen 1 pussukallinen. Sitten oli tämä viltti. Tässä ei voi olla paljon tulemakua, että sitä pystyy syömään kaikki. Sitähän voi sitten itse lisätä, jos haluaa. Nämä pullapirtin ruussataat, niin nämä on viimeisen päälle parasta ruusleipää, mutta se pitää olla silloin ihan pehmeitä aamulla tultua. Nämä on eilen tuotuja sinne kauppaan, niin ei ne ole niin. Ne pitää lyödä pakkaseen ja sitä kautta ne sitten ne pehmiä. Nirskahtelevia herkkusieniä, serkkupaille terveisiä. Kannattaa syödä sieniä vaan. Kananmunialaisia. 1 paketti. Mä katsoin siellä kaupassa, niin täällä on sen kanan höyhen täällä tuossa kananmunassa. Kivan näköinen tuommoinen pikkunen höyhen. Kyllä sitä on kiva katella sitten siinä ennen paistovaihetta. Sitten otin E-koodin aromisuolaa. 1 tuommoinen juttu. Jos tekee niin sanottua muhennosta, niin siihen tuo on hyvä malli. Sitten oli valkosipulisalaatti ja näitä pitäisi ruveta pikkuhiljaa saamaan jääkaappiin. Mä vein vaatekeräykseen muutaman jätesäkillisen pakattuja vaatteita. Lajiteltuja vein tuossa ja sitten kävin tankkaamassa vielä, niin nää rupeaa pikkuhiljaa lämpenemään. Vanha ajan nakkimakkaroita. Punajuurisalaatti. Sehän täytyy laittaa ilman muuta tuonne salaattijuttuun tuonne. Sitten kartanolla sitä metukkaa. Mulla on viime aikoina huonoja kokemuksia ollut näistä kinkkumakkaroista, niissä on järnäkkeitä niin hirveesti. Eihän niitä syy erikkikään. Mukuluille sitten on tässä niin näitä eineksiä, niin ensi viikolle koulua tykkäävät kuolevat juuston, tuplajuuston niin sanotusti laittavat päälle, niin ok. Tätä on vielä melkein täyspaketti jääkaapissa, mutta litsissä ei saa käydä, jos ei osta tätä. Siellä sinne ei saa mennä, jos ei ota siihen samaan koriin tätä juustoa. Se on pakko ottaa aina. Jauhelihoa kanaan tätä kevyt mallia. Sitten oli nauta. Kanan bileissuikalle, mutta ei kun 350 grammanen tämmönen kerta-annos, pienen perheen kerta-paketti. Tätä tuohon tortillaan, tavallista jauhelihoa.
Ja mikä pettymys oli tällä kertaa, kermoja oli kerta kaikkiaan tarpeeksi, niitä saatiin 3, mutta taimaalaista vokkia ei ollut, vaan oli tätä klassikkia. No ei tämäkään paha ole, ja tästähän on parsakaaliakin, mutta mä olisin ottanut useamman säkin, jos siellä olisi ollut sitä taimaalaista vokkia. Tuo S-Marketin vokki on ihan hyvä, niin mä teen tänään sitä S-Marketin vokkia. Joo! Tässä on vähän ruvettu kuntoilemaan ja painamaan semmoisella terveellisellä elämänfilosofialla nytten menemään, että ihan mukavaa fiilinkiä. Saa vähän, on hyvät on unet ja jaksaa painaa menemään, että ei ole semmoista. Tämmöiset ostokset tähän kohtaan ja nyt ei mitään heräteohommia jäänyt sitä laarista, paitsi nämä muovimukit. No niin. Oikein semmoista niinku ratkiriemukasta ja mukavaa huomista perjantai päivää ja tässä omalla kanavallahan nyt sen verran aion sanoa ja julkistaa, että huomenna tärähtää kello 18 sitten Kokkisodan kakkosjakso. Minä en tiedä, että olisiko tätä saanut tässä videolla sanoa, mutta siitä huolimatta minä sanoin sen nyt, eli se on vähän niin sanottua ennakkomainostusta. Käykää kahtoo siellä muittenkin videoita, eikä sun teidän tarvii meikäläistä äänestää. Painakaa vaikka alapeukkua, mutta kun sitä on paljon kyselty, että milloin se tulee, niin nyt se vihon viimein tulee. Huomenna kello 18. Hei!